sateen vähän laimentaa ja jotenkin pestä suolaa pois. Ai että siitä saa sitten hyvää perunapönttimaata.
helvetistä mä tuu tänne. Sä voit ottaa taustapeilistä tätä. Täällä on. Ottaaks se sieltä? Mä laitan peille. Joo. Ei voi olla totta. Toivotaan, että ne ei saa rikki
se, hei! Ei, nyt se tuli sinne. Se meni se maantien mies. Ei, se on kato. Ai, se on kato. Voiko te tunnistaa näille sanoja? Ei, nää on eri. No niin, okei, se hyppäsi pois. Portaat täyttyy. Ei kun liippu kohdattu. Ei. Se yks oli kyllä hauska, kun se vaan niinku istui tuossa tien varressa ja veti hänettänsä. Löytyisikö tuolta takia pistämään?